Afrika! Toinen semmoinen erityinen muisto Ghanasta oli pitkän 14-tuntisen päivän työpäivän jälkeen peseytyminen. Ja mulla oli neuvottu, me yövyttiin semmoisessa vanhassa koulussa ja mulla oli neuvottu, että missä se vessa on ja kylpyhuone. Ja mä menin sitten sinne, kävelin pyyhe päällä ja kun mä avasin sen kylpyhuoneen oven, niin siellä oli siniset seinät ja pieni kylpyamme. Kylpyammeen vieressä pieni ämpäri täynnä vettä ja sitten pienellä pöydällä tämmönen öljylamppu. Ja mä en ole ikinä peseytynyt niin hartaasti ja kiitollisesti kuin siinä kylpyhuoneessa Ghanassa. Se oli sen paikallisen koulun lahja mulle siitä työstä, mitä mä olin tehnyt siellä sinä päivänä.